No niin, tänään tuossa puhelimessa Liisen kanssa just puhuttiin näistä ikkunan lentävistä linnuista, niin näin on käynyt. Varmaan tänä päivänä, kun olin poissa, niin tämä on nyt niinku tässä toisessa kerroksessa tätä rappukäytävää. Niin tuo lintu on lentänyt, olisiko lentänyt tuohon tai sitten yhtä kerrosta ylempään ikkunaan. Tämä on se, kun ihmiset ei laita niitä tarroja ikkunoihin, ja sitten tällä linnulla voi olla poikaset, todennäköisesti on, niin ne poikaset kuolevat hitaasti nälkään nääntyen sinne pesään, kun ei ole ikkunoissa sitten mitään ollut, ja tuo on kuollut ruokkiva emolintu.